Aloit tulla. Mun pitää aloittaa se halu. No niin, aloita olla. Antanut. Jatka vaan. Niin siis eihän mulla ja Minnalla oo siis koton niinku mitä ongelmia niinku, et siis ei me riidellä siis. Totta kai me nyt joskus riidellään. Se on normaali, mut ei me tapella, ei se sillä no olehan mä sitä lyönyt, mutta mut en mä silleen oo lyönyt. No olen mä lyönyt. Ja mut siis kuitenkin siis et niinku luottamus on niinku tärkee. Et niinku toinen ei petä ja toinenkaan ei petä ja ei mulla oo ollut muita naisia siinä niinku no on siinä nyt muutama ollut mut ei ne oo simmosia naisia. Et se on kuitenkin tärkeetä se luottamus ja eikä raha-asiat meillä on aina ollut ihan ok, et en mä juo mun kaikki rahoja enkä ja ei Minnan oo tarvinnut koskaan mua auttaa. No siis olehan mä joskus tilin juonut, mut en oo seuraavaa tiliä sit ihan kokonaan juonut. Et kyllä mä tykkään, että meidän suhteessa on niinku kaikki hyvin.